Saarinen sen antaa, kulmapotku tulee sinne taustalle, Bäckström! Mikä maali! Aivan käsittämätön! Nyt nähdään kyllä Arto Tolsa-areenalla sellaisia maaleja, ettei mikään liiga missään kalpene näille. Eikä ole sitten yhtään liioiteltu sanota. Harjoiteltu kuvio aivan taatusti. Bäckström jätetään sinne 16 rajoille aivan yksin. Ei yhtäkään kotkalaista lähimaikaan. Ja Arto Tolsa-areena kyllä hiljenee tämän maalin edessä. Ja niillä on kyllä syytäkin hiljentyä. Yksi tämän kauden maaleista. Aivan fantastinen veto. Varsinkin kun tietää kuinka vaikea tuohon on osua. Väittäisin, että 90 lähtee taivaan tuuliin.